taistelemaan etuja. Rautakoura 8 ottelu, Jouni Helsinki, Suomen yritys. Väkivaltaisten kohtausten vuoksi tämä sarja on kielletty alle 13-vuotiaan. Eli se jaksoja ei myöskään uusita sunnuntai-iltapäivä. Yksi salkku ensin. Jalkojen väliin. Siis meneekö sitä koko? No. Nyt sulla on 10 sekuntia aikaa huilaa. Teet superi. Mä so. Siitä vaan just. Ah. Siis toisella kakkeella. Kummallakin. Sä teet toisen lajin. Mä kaamu sä. Et tal mennä. Eli käske sä teet. Kerreirika. Jes. Kuulostaa kuin superi. Niin. Mä oikein kostaa niin tarvi sakrifiisi. Toisella kädessä. Quanto sia questa cosa per lui? Ognuno di noi può dire se stesso. Nyt ei ole sitä 10 sekkaa mahdollisimmin heittu aika välissä ja toinen käsi. Saat tähän se 9 sekkaa, niin saat tehnyt 2 sekkaa. Yrittää super. No, nyt sulla on 10 sekuntia aikaa huilaa, sitten tulee tää 2. Vaikka siitä jos sen kuuluu. Brava, brava, così dice il brocone. Ma quanti pensano che i loro padri lavorano su un ponte alto e vicino alle ruote di una macchina. E questo può costare loro la vita sul lavoro. Bravo, ja 10 sekkaa aikaa huilaa. Voitko sitten 150 kiloa. Kumpa haluat aloittaa, ei mitään väliä. Aiutami che mi tiro su, non lo posso fare, non ce la faccio.
ammazzare. Ti metti a letto. Quando la mamma riesca a salvarla, dite. Dai, non è vita, questo non è vita. Faccio qualcosa. Per cui stai meglio. Come? Meglio. Perché non ti alzi? Un 7, 8, 8. No! Ja jommalla kummalla kädellä. Ehkä seppäin se on sun. Sorma. Niin. Saat palikko. Kyllä ne seppäin kahvilla. 3, 4. Vaatami! 8, 9. Ja nyt. Ja mikä jää tulokseksi, niin se on siinä. Mennä vaan yhdessä, anna mennä, anna mennä, anna pysy. Joo. Hei. Helo. Siinä. Hyvä. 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 Hyvä.